Veera, kerro vähän meidän katsojille, että kuka sä oot ja mistä päin tuut? Joo, eli mä oon Veera Puljujärvi. Mä oon tuolta Tampereelta Tredusta, opiskelen kone- ja tuotantotekniikkaa siellä ja valmistun nyt jouluna. Ja musta tulee siis koneautomaatioasentaja. Ja mä oon alun perin tuolta Kittilästä kotoisin, mutta päädyin Tampereelle ihan vaan sen takia, että Tampereella on tosi hyvät opiskelumahdollisuudet. Sä mainitsit Tredun, onko se siis, mikä sen virallinen nimi siis? Tampereen seudun ammattiopisto on Tredu. Ja milloin sä oot päätynyt sinne opiskelemaan? Ensimmäisen kerran mä oon opiskellut jo 2012 vuonna tuolla kone- ja tuotantotekniikkaa silloinkin. Ja silloin mä opiskelen hienomekaanikoksi ja nytten tosiaan kone- ja automaatioasentajaksi. Kerro vähän, että oliko tämä, sä muutit Tampereelle näiden opintojen perässä vai oliko se alun perin jo? Mä muutin opintojen perässä, että silloin 15-vuotiaana mietin, että mitähän sitä tekisi elämällä ja sitten totesin, että kaikista helpoa on muuttaa Tampereelle ja alkaa opiskelemaan Tampereella, että siellä on kaikki lähellä ja pystyy kouluttautumaan tosi pitkällekin. Siellä on ihmisen hyvä olla. Kyllä. Lähdetään kelaamaan sun tarinaa vähän kauempaa, lähdetään ihan lapsuuteen. Kerro vähän, että minkälaisia vaikka harrastuksia sulla lapsena on? No siis mä oon harrastanut lumilautailua, ratsastusta, jota harrastan edelleen. Ja sitten on tietokoneen kanssa jo silloin lapsena leikkinyt ja pelannut pelejä. Ja minkälaisia muistikuvia sulla on vaikka tietokonepeleistä, mitkä oli lapsena sun lemppareita? No nyt oli sen verran vaikea kysymys, että ei kyllä ihan heti muista, että mitkä oli niitä. Mutta pelien parissa kuitenkin tuli touhuttua. Kyllä. Oliko sulla ala-asteella tai yläasteella jotain lempparikouluaineita? No ala-asteella oli jo silloin matikka oli yksi lemppari ja yläasteella sama homma. Ja sitten yläasteella tuli myös kielet semmoiseksi, että englanti, ruotsi oli ihan mulle semmoisia kivoja ja helppoja aineita. Niin onko se tosiaan ollut nämä matematiikkaa ja kieli, niin senkin takia mielettäviä, että ne on ollut nimenomaan helppoja, että on ollut sulle loogisia. Joo, ne on ollut mulle tosi luontevia. Okei. Tiesitkö jo silloin vaikka alakouluikäisenä, että mikä sinusta tulee isona vai mikä sun haaveammatti silloin ihan pienenä oli? No silloin mun haaveammatti oli eläintenhoitaja, okay. Niin kuin varmaan kaikilla on ollut silloin pienenä, että ollaan eläintenhoitajia, mutta sitten se alkoi siinä yläasteen aikana, menee siihen, että mä halusin joko automaalariksi tai sitten justiinsa opiskelemaan tuonne kone- ja metallille. Ja siellä sitten tuli vaan enemmän selkeäksi, että mitä haluaa olla isona. No kerro vähän tuosta, kun tuonne meidän sanapilveenkin tuossa alun kyselyssä niin tuli sana miesvaltainen. Ja sitten teknologia-ala, kun ajatellaan yleisemminkin on sitten niin kuin opiskelu tai ihan työelämä, niin sehän on siis miesvaltainen. Teknologia-alalla on ihan todistetusti enemmän miehiä kuin naisia töissä. Sä oot kuitenkin pienestä asti ollut kiinnostunut esimerkiksi automaalari oli yksi haaveammatti sulle, niin oliko se silleen, että kaikki sun kaverit halusi automaalareiksi vai oliko se, että tunsit sä, että jotenkin sulla on erilaisia haaveita kuin muuta? Joo, mulla oli tosi erilaisia, että ysiluokalla suurin osa mun kavereista meni lukioon ja mä olin sitten ainoa melkeinpä, joka halusi ammattikouluun. Okay. Että se meni siihen sitten, että mut kerro vähän lisää, se ei ole helppo lähteä niin kuin ainoana johonkin toisella alalla. Aika helposti tuon ikäisenä, varsinkin 15-16-vuotiaat on silleen, että no mä teen sitä, mitä kaveritkin tekee. Mutta selvästi siinä vaiheessa tiesit, että mitä sä haluat. Joo, että mä halusin lähteä ylipäätään opiskelemaan ja keskittyä siihen opiskeluun. Mä en lähtenyt sinne kavereiden takia, koska joka paikasta saa aina uusia kavereita. Ja sitten se oli kuitenkin, mä muutin uudelle paikkakunnalle yksin silloin. Ja sitten se vähän niin kuin tuli siinä luontevasti se koulunkäyntikin, että oliko sitten, puhutaan nyt Tampereesta? Joo. Just näin. Tuntuuko isolta harppaukselta sen ikäisenä lähteä ihan uudelle paikkakunnalle? Kyllä, se oli oikeasti aika iso harppaus, mutta elämäni paras päätös, että lähdin yksin enkä mennyt kavereiden mukana sitten opiskelemaan. No kerro vähän niistä opintojen alkuvaiheista. Vastasiko ne odotuksia, minkälaisia odotuksia sulla oli ja minkälaista se opiskelu käytännössä? No mä luulin aluksi, että se on tosi paljon teoriaa, mutta loppujen lopuksi on kaikki harjoitukset, mitä me tehdään, se on käytännön tehtäviä. Tokihan meillä on ytoaineita, eli matikkaa, äidinkieltä, englantia, mutta niitä on yksi tai kaksi päivää viikossa ja loput on sitten näitä ammattiaineita. Okay. Ja se oli mun mielestä tosi kivaa, että pääsee tekemään käsillä sitä työtä. Mitä se konkreettisesti tarkoittaa, minkälaisia ne on? No ensimmäisen vuoden harjoitukset on muun muassa, että kokeillaan hitsausta, koneistusta,
ja sitten on konepiirustusta ja vähän asennustöitä, ja siinä mietitään ensimmäisen vuoden aikana sitä, että mihin suuntautuu. Että siinä saa niiltä kaikilta erikoistumisaloilta sitten kokemusta. Jos mä hakeutuisin noihin opintoihin, niin mua ehkä jännittäisi eniten se, että vitsi, en mä ole koskaan niin kuin tehnyt mitään tällaista esineitä. En tiedä mitään hitsaamisesta. Kuinka paljon ihmisillä on etukäteen kokemusta siitä, vai voiko sinne mennä ihan silleen niin sanotusti nollataus? Kyllä sinne voi mennä, että suurin osa on semmoisia, jotka ei ole ikinä edes nähnyt vaikka mikkihitsiä, niin. Mutta se tulee siinä ensimmäisen vuoden aikana sitten se kokemus siihen, ja ei kukaan tuolla ei ole niin kuin mestari, kun sinne tulee, että sen takia meillä on koulut, jossa sitten opiskellaan ja opetellaan tekemään, ja sitä varten on opettajat, jotka neuvoo. No sä sitten jossain vaiheessa huomasit, että mikä sua eniten kiinnostaa, kerro vähän lisää. Joo. Nytten tosiaan ensimmäisen vuoden aikana mä mietin, että tuleeko musta koneasentaja vai koneautomaatioasentaja. Ja loppujen lopuksi koneautomaatioasentaja veti voiton sitten, että se on enemmän, tehdään sähkökytkentöjä ja logiikoiden kanssa pelataan. Se on tosi siistiä työtä ja asentajilla on sitten vähän ehkä enemmän semmoista fyysistä työtä kuin sitten taas koneautomaatioasentajilla. Okei, kiitos tuosta muuten selvennyksestä, koska mä en esimerkiksi tiedä, mikä se käytännön ero on. Minkälaiset sun jotenkin keskimääräiset opiskelupäivät, miten ne etenee? Kerro vähän, niin kuin, että minkälainen normaali opiskelupäivä sulla on? No siis meillä alkaa koulu vaihtelevasti, että voi alkaa 8 ja 12 väliin oikeastaan milloin vaan. Ja sitten meillä on päiviä, kun on kokonaan niitä ytoaineita, ja sitten meillä on 3 päivää semmoista, että on sitä hitsausta, koneistusta ja automaatioasennusta, ja ne on sitten, että ollaan 8-4 siellä pajalla ja tehdään niitä harjoitustöitä. Minkälaisia, sä sanot siinä, että kavereita saa ihan mistä tahansa, ja säkin oot saanut kavereita opiskeluista. Minkälaisilla taustalla sinne on tullut lähdetty opiskelemaan? Minkälaisia ihmisiä sun ympärillä sieltä löytyy? No siis siellä on alanvaihtajia, on ravintola-alalta tulleita, peruskoulusta tulleita, ja ihan lukio-opinnoistakin ajaudutaan sitten meille opiskelemaan, että kaikenlaisista taustoista siellä on väkeä ja kaikkien kanssa kyllä tullaan toimeen, että meillä on tosi hyvä ilmapiiri meidän koulussa. Se on varmaan myös rikkaus, että siellä on nimenomaan hyvin erilaisia. Kyllä. Tuo on vähän oman panostamisen siihen. Joo. Ja voisi kuvitella, että esimerkiksi ihmiset, jotka on alanvaihtajia, niin vähän erilainen motivaatio siihen, kun he tietävät, että on kokeillut jotain alaa. Nyt tosiaan haluaa olla nimenomaan tämä. Joo. Mitä semmoisia konkreettisia taitoja sä koet, että olisi hyvä olla, että pystyisi tuolla teidänkin opinnossa menestymään? Onko se vaikka kirjoittaja tai on luova tai mitä niin kuin konkreettisia taitoja sä koet, että olisi hyvä omat? No siis mun mielestä yksi semmoinen tärkeimmistä on hyvä laskutaito, että joudutaan tuolla opinnoissa käyttämään matikkaa tosi paljon, sähkössä käytetään kaavoja, pyöritellään, että saadaan vaikka Ohmin lakia siellä selville, ja hyvät kädentaidot. Ne on ehkä mun mielestä ne tärkeimmät, että ei siinä, mun mielestä kunhan sulla on hyvä asenne, niin sä pystyt mihin vaan meidän alalla. Varmaan semmoinen motivaatio oppia uutta. Kyllä. Kuinka paljon kielitaitoa vaaditaan teidän opinnossa? No, meillä se kielitaito ei näy missään muualla kuin vasta sitten erikoistumisvuosina, okay. Että meillä esimerkkinä 2-3 vuoden hydrauliikan kytkennät on kokonaan englanniksi, mutta Google-kääntäjällä jos pystyy kääntämään, niin niistä saa kyllä ihan selvää sitten. Että englannin taito on semmoinen kanssa, mikä nykyään tulee tosi paljon siellä esille. Totta kai. Ja kansainvälinen ala, niin pitää kyllä tietää, että pitää osata, mutta niin kuin sanoit, niin varmaan Google Translator on paras kaveri hyvinkin. Kyllä. Kerropa sun lempiasioita opinnoissa, mikä on parasta? No mun mielestä parasta on siis just se, että sä pääset näkemään sun kätten jäljen saman tien, että sä et joudu odottamaan, sä näet samaan aikaan, kun sä teet vaikka jotain harjoitustyötä, niin sä näet hitsaussauman laadun siinä, ja sitten koneistuksessa sä näet sen vaikka akselin, mitä sä sorvaat, niin pinnan jäljen ja kaiken, että kaiken näkee samalla, kun sä teet siinä. Onko sitten jotain vastaavasti varjopuolia tai asioita, mitä sun mielestä opinnossa pitäisi ehdottaa kehittää? No,
se vähän riippuu, että miltä kantilta sitä katsoo. On siellä asioita, mitä pitäisi kehittää, mutta se liittyy enemmän tehtävän antoihin kuin itse opiskeluun ja tekemiseen. Kerro vähän lisää, mitä tarkoittaa sinne, että tehtävän antoja voisi. Siellä saattaa siis olla semmoisia harjoitustöitä, mihin sulla on annettu vain kytkentäkaavio. Okay. Ja sitten ei kerrota mitään muuta, että sun pitää sitten opettajalta mennä kysymään lisää, että mikä tämä komponentti on ja mistä mä löydän sen. Että se on enemmän semmoisia, mitä siellä pitää kehittää. Kyllä, kyllä. Ja varmaan tuommoinen, jos on kokemus tuosta ja siitä antaa palautetta, niin varmaan seuraavat opiskelijat on sarjat valmiiksi siitä paremmat lähtökohdat. Sä oot sit myös toiminut tämmöisenä MyTech-lähettiläänä, mikä siis tarkoittaa sitä, että sä oot käynyt kertomassa fyysisesti tai sitten tämän korona-aikaan niin paljon myös etänä koululaisille siitä, että minkälaista on opiskella teknologia-alaa. Kerro vähän tästä sun lähettiläsurastasi, että minkä takia sä hakeuduit tämmöiseksi lähettiläksi? No siis mä hakeuduin vähän niin kuin vahingossa, okay. Että mä kuulin tästä ja sitten se oli hyvin mielenkiintoinen ja mä ajattelin, että mulla on tosi paljon kerrottavaa nuorille ja mä haluan kertoa sitä mun omaa tarinaa ja luultavasti saada uusia opiskelijoita tonne meille. Että se on ollut se suurin syy, minkä takia mä halusin lähteä siihen mukaan. Minkälaisia kokemuksia sulla on ollut? No siis vuosi sitten me vedettiin tosiaan Teamsin kautta etänä nämä lähetykset ja se oli jotenkin tosi vaikeaa, kun sä et näe niiden nuorten ilmeitä, eleitä ja sä et pysty kasvokkain puhumaan niille, että se on todella paljon vaikeampaa kuin nyt. Tänä vuonna me ollaan aloitettu roadshow livenä ja se on helpompi lähestyä niitä nuoria sitten siinä vaiheessa. Ihan varmasti. Mekin toivottavasti, että me oltaisiin samassa tilassa just teidän kanssa. Mutta toki tässä on se hyvä puoli, että ihmisten ei ole tarvinnut bussilasteittain tulla tänne meidän luokse. Kyllä. Samaa lähetystä nyt ympäri Suomea. Nyt kun meillä on tämmöinen MyTech-lähettiläs, joka tietää kyllä opinnosta paljon ja osaa sitä ytimikkäistä kertoa, niin laittakaa ihmisten chattiin kysymyksiä. Ja jos ja kun teille tulee Veeralle jotain, mitä haluatte hänestä tai hänen opinnoistaan tietää. Ja myös tässä vaiheessa voisin ehkä mainostaa kaikille opettajille, jotka siellä linjoilla on. Hei vaan kaikki opettajat. Jos te haluatte teidän kouluun ja tämmöisen Veeran kaltaisen MyTech-lähettilään kertomaan hänen opinnoistaan ja teknologia-alan hyvistä puolista, niin mytech.fi-sivulta voi tilata tämmöisen lähettilään kertomaan ihan fyysisesti. Nykyään te kierrätte tosiaan vaikka roadshown muodossa ihan oikeasti fyysisesti kouluun. Se on minusta kuitenkin kaikista paras tapa tehdä tätä lähettiläistyötä, koska ihmiset pystyvät paljon helpommin esittämään kysymyksiä. No meillä on sitten linjoilla paljon tuommoisia 15-16-vuotiaita, jotka miettii, että mikä heistä tulisi isona ja mikä voisi olla just heidän polkunsa. Kenelle sä suosittelisit teknologia-ala? No teknologia-ala sopii mun mielestä ihan joka ikiselle meistä, että kuka vaan voi lähteä opiskelemaan teknologia-alalle. Ja siis mä suosittelen lämpimästi ihan teille kaikille, jotka siellä kuuntelette, niin teknologia-alaa. Esimerkiksi mä tiedän itse, että jos mä olisin ollut 15-vuotiaana tämän lähetyksen seuraaja, mulla olisi ollut tosi semmoinen voimakas, että mä en kyllä osaa matikkaa yhtään, koska mä en ole matematiikassa yhtään. Ainakaan niin kuin numeroiden perusteella hyvää, niin se jotenkin heti tulisi mulle semmoinen blokki ja vastareaktio, että tämä ei varmaan ole mulle. Sä itse sanoit esimerkiksi, että sulle matematiikka ja tämmöiset loogiset aineet on aina ollut vahvuuksia. Onko sulla vaikka sitten opiskelukavereita tullut sellaisia kokemuksia, että sinne voi päätyä ja siellä voi pärjätä, vaikka ei matemaattista lahjakkuutta omaiskaan jotenkin? Joo, siis kyllä meillä on opiskelijoita, joiden matikka on ollut siellä yläasteella vaikka 5-6, mutta kyllä siellä pärjää ihan hyvin ilman sitä matikan taitoa ja tosi paljon saa apuja ja siellä opetetaan erilaisia keinoja, miten sä muistat ne laskukaavat esimerkkinä. Okei, siis jotain tämmöisiä muistisääntöjä. Joo, okei. Meillä on muistisääntöjä tosi paljonkin siellä. Että mä olisin tarvinnut nimenomaan jotain semmoisia muistisääntöjä, jotain loruja tai vastaavia, niin sit mä olisin varmaan pärjännyt. Joo. Onko meillä tullut kysymyksiä chattiin? Jos on, niin voisi tässä vaiheessa ottaa sellaisen tähän väliin. Kiitos vaan. Tässä vaiheessa voitte laittaa niitä lisääkin tulemaan. Erittäin hyvä kysymys heti ensimmäisenä. Kerro vähän, minkälaisia tyyppejä teillä opiskelee, niin kuin ihan siis, että minkä henkisiä he ovat. Ja sitten jatkokysymys, onko paljon naispuolisia opiskelijoita?
No naispuolisia opiskelijoita meillä on suht vähän. Niitä tarvittaisiin enemmän mun mielestä tälle alalle. Ja kaikki mun opiskelukaverit, ne on vähän erilaisia. Että niistä ei oikein voi kertoa, että minkälaisia, kun kaikki me ollaan erilaisia. Siellä on ihan laidasta laitaan ihmisiä. No, tuossa alussakin puhuttiin siitä, että ala on miesvaltainen, ja sä nyt vahvistit sen, että naispuolisia opiskelijoita on paljon vähemmän. Oletko itse kokenut alalla opiskelevana ihmisenä, että olisi jotain niin ennakkoluuloja, että se olisi kohdannut? Joo, siis mun mielestä ihmiset luulee, että meidän työ on tosi likasta, okay, ja että siellä lentää kipinät, mutta oikeastihan se on siistiä sisätyötä, mitä me tehdään, ja sekin voi olla syy, minkä takia naisia ei niin paljon vielä näy tuolla meidän alalla, mutta mä toivon, että se asia muuttuu tässä lähiaikoina. Kyllä. Minkä takia sä toivoisit, että ala tulisi lisää moninaisuutta? No siis ihan vaan sen takia, että kädentaidot, tarkkuus saattaa olla esimerkkinä naisilla parempia, ja se on huomattu jo nyt tuolla opiskelijoiden keskuudessa, että jotkut tekee siellä vähän sinne päin ne työt, ja sitten naiset on tosi tarkkoja siinä. Että se on semmoinen, minkä mä oon itse huomannut tuolla. Minkälaisia jotenkin urasuunnitelmia ja haaveita sulla on itse asiassa? Sanoit, että se jouluna valmistut. Joo. Näin onnittelut jo etukäteen. Kiitos. Loppukirja on selvästi edessä. Minkälaisia, mitä sä ajattelit tehdä nyt opintojen jälkeen? No siis mä ajattelin jo hakea ammattikorkeeseen, käydä sen ja sen jälkeen vielä lukee itteni opettajaksi, että tulevaisuudessa mä luultavasti oon ammatillinen opettaja sitten tuolla, että jes, siellä moni opettaja asia. Kyllä, meikäläisiä itsekin luokanopettajana, niin opettaja ei ole koskaan liikaa. Eli jos mennään aikakoneeseen ja hypätään 5 vuotta eteenpäin, 10 vuotta eteenpäin, niin saattaa olla, että olet ammatillinen opettaja. Kyllä. Koetko, että Tampere on se paikka, mihin sinä olet nyt juurtunut, vai kiinnostaako muut kaupungit tai vaikka ulkomaat? No se ei ole vielä ihan varmaa, että luultavasti mä pysyn tuolla Tampereen seudulla, mutta ei sitä koskaan tiedä, että mihin se elämä vie. Elämä vie meitä kaikkia hyvin yllätyksellisiin paikkoihin, ja säkään tuskin olisit vielä 15-vuotiaana niin arvannut, että missä olet tänä päivänä. Jos tätä lähetystä olisit katsomassa 15-vuotias sinä, niin mitä sä haluaisit sanoa hänelle? Mä sanoisin, että älä ajattele sitä, mitä muut ajattelee susta, vaan tee sitä oikeasti, mistä sä tykkäät. Että se on ehkä se tärkein asia. Aika tosi tosi hyvin sanottu, ja se pätee ihan varmasti ihan kaikkiin katsojiin.